Täällä me ollaan taas mun tädin mökillä ja muistona tästä vanhasta mökkirakennuksesta on jäljellä nämä portaat, minkä päällä mä seison. Kevät on edennyt niin pitkälle, että kohta on jo aika laittaa perustuksia uudelle mökille ja lähteä sitten rakentamaan sitä. Mä oon kyllä tosi innoissani mun tädin puolesta, koska tää on hänelle tosi iso juttu ja iso unelmien täyttämys. Mä oon ollut kyllä monta vuotta tori.fin suurkuluttaja, mutta nyt mä oon huomannut kyllä, että tää on tullut ostettua sieltä tosi paljon juttuja. Esimerkiksi nämä molemmat työhousut. Mutta miettikää, nämä oli yli 15 €. Ne oli ehkä 30, mutta ne oli vähän ehkä paremmat. Niin ihan mielettömiä löytöjä oikeesti. Eli jos etitte jotain tiettyä juttua, niin kannattaa aina katsoa Torin tai vaikka Vinterin kautta. Sieltäkin mä oon aika paljon tilaillut kaikkea. Vaari lähti just hakemaan mulle vyötä, koska en mä nyt tälleen voi täällä olla. Ja pitää tuota päätä pystyssä tuolla. Siitä vaan Karla, kun sä oot voimanainen, niin vetelee. Minä vetelen näitä. Niin eli tonne vierittää. Onko lintu? Vähän näin, että kiritetään ja vieritetään tästä sitten tuonne päin. Ja mä katsoin, ettei me kiven päälle. Purista perseellä normaalisti. Oh yeah. No. Siitä justihin. Mitä puita täältä lähtee huomenna? Ainakin tuo ja tuo. Tuo ja tuo. Ehkä tuokin. Ne on vähän kriittisillä paikoilla. Joku. Niin toimissa on toi haatikkaat niin sekaan. Ne tulee liian lähelle tuota mökkiä, kun mökin etuterassi. Tai mökin paldon kohdassa on niinku mökin nurkka. Kato, kun sinne kiveen on tehty tommonen kolo sille. Ei kun puu! Se on kato jätetty, siihen on lovettu. Kato! Jeesus, sentään kun muuten joku jäätävän Se kokonen. on kolottu se puu siihen niinku kantamaan sitä. Millä mä tuon tapatan? Täällä päin on ihan sairaasti punkkeja. Siinä oli heti koirassa ja yksi kiinni. Se on jossain tosta. Mä otin just vähän aikaa sitten punkkirokotuksen, koska mä tiedän, että mä kuljen täällä tosi paljon ja punkkeja on siis ihan älyttömästi täällä länsirannikolla. Pian alkoi jo päivä ollakin pulkassa ja me suunnattiin takaisin mummin ja vaarin mökille viettämään iltaa yhdessä. Taidettiin pelata korttia, niin kuin meillä usein on tapana, ja käytiin totta kai saunassa. Nyt lähdetään tällä konkelilla pyöräilemään tonne Rönnille. Tänään siis vuorossa risusavotta. Roudaillaan paljon puuta. Juodaan jossain välissä sitten pienet kaffet. Ja tää on niin hassua, kun tää matka tosta mummin ja vaarin mökiltä tonne Rönnille on oikeasti ihan joku 200 metriä. Tän väliin voi vaan pyöräillä tai kävellä. Siellä kuuluukin jo ääniä. Me katsotaan Valdon kanssa vähän kauempaa. Puu kaatuu. Eipäs kaatunutkaan. Perfect. Täydellinen kaatu. Me tehtiin eilen strutsin munasta munakas vaarin kanssa. Oli muuten sit ihan sairaan hyvää. Voi tehdä ihan kananmunastakin tietysti. Mut oli hauska testata, että miten strutsin munan kanssa oikein tehdään. Vaari, otappa leipää. Kiitti. Mikä polvi? Polve sitä pinta siis. Mä en ymmärrä, mitä se... Eiku maito. Kahvia mun. Tontilta kaadettiin muistaakseni noin 10 puuta, mikä saattaa alkuun ehkä kuulostaa vähän isolle määrälle, mutta todellisuudessa kun kyseessä oli tosi umpeen kasvanut tontti ja siitä ei oltu pitkään aikaa pidetty huolta, niin niitä kaadettavia kohteita sieltä tosiaan löytyi aika runsaasti. Ja toki sitten osa puista olisi ollut vaarallisesti uuden mökin vieressä ja tiellä, niin senkin takia niitä piti karsia. Mihin nyt ollaan menossa? Me mennään nyt tyhjäämään kuormaa ja sitten kauppaan. Jäteasemalle. Niin. Hommat tältä päivältä purkissa. Mä huomasin muuten tuossa mökin pöydällä semmosen ulkohuussi-esitteen, tai ehkä, se taisi olla itse asiassa ehkä joku kasaamisohje jopa. Ja mä olin ihan, että mitä, että onks tää alkuperäinen mahtava huussi purkukunnossa? No on se aika vanha jo.
niin kuulemma kyllä siihen tulee uusi tilalle. Mut hassu, mä oon aina koko elämäni käynyt tossa huussissa ja se on kohta poissa. Näköjään huussiinkin ehtii kiintyä. No on sieltäkin aikaa tullut vietettyäkin, ettei siinä. Mut tuolla on niin mahtava sisustus, että ne täytyy kyllä laittaa kaikki elementit siihen uuteen huussiin. Mummi ja mun täti kasas tossa vappuna tämmösen uuden hienon tuolijutun. Aika kiva, kun siinä on se keskijuttu. Saa laittaa juoman tai ristikkolehden tai... Pitääkö me laittaa soijaa? Niin, ensin semmonen soija, semmonen reilu truts, ja sitten sinne tulee se sinihomejuusto, sen jälkeen bacon. Bacon. Soijaa! Ja aurajuusto puuttuu, niin käytämme sen tilalla Italian yrttituorejuustoa. Monelleko hengelle? 5, 6. Mä veikkaan, että riittää varmaan. Riittäisikö nää nyt kuitenkin? Nämä on sopivasti parilalle, kun mä en halua näitä... Mä luulen, että tää riittää tosi hyvin. Mä en nyt... Ihan kuin mummi. Riittääköhän nää varmasti? No, tiedätkö, jos mummi, niin se laskee niin pirun tarkkaan, että niinku jää 2 niinku ilman pihviä. Tässäkin on ihan sitten. Joo, vai mene pois. Syömään! Ajoin tosta kaupungista takas mökille yöksi ja tosiaan tässä ohikulkumatkalla oli ihan pakko pysähtyä tähän rönnille ihastelee auringonlaskua, koska tänne tuo näkyy ihan todella nätisti. Vitsit, mä oon niin onnellinen mun tädin puolesta, että hän pongasi tän tontin, sai ostettua tän ja nyt hän pääsee toteuttamaan isoa mökkiunelmaansa ja rakentaa tänne oman näköisen paikan. Ja miten siistiä olla siinä projektissa mukana, niin kuin mä oon tässä puhunutkin kaikilla videoilla, musta tuntuu. Mut ehkä se kertoo siitä, miten oikeasti aidosti innoissani ja onnellinen mä tästä oon, että saa olla mukana. Ja vaikka tää tädin paikka onkin, niin mä tiedän, että me kaikki tullaan varmasti viettää myös täällä tosi paljon aikaa. Vaikka mummi ja vaarin mökkiä ei silti mikään korvaa ja se on tietenkin aina silleen erityisellä tavalla tärkeä paikka. Huomenna jatkuu taas hommat täällä. Tullaan siirtää noita puita tuolta ja keksitään jotain. Tekemistä riittää aina. Mutta kyllä mä nyt tuonne alkaisi pelaamaankin, että siinä oli joku roska siellä kaasalista jotenkin, nyt se pelasi. Seuraavana päivänä oli tarkoitus ajoissa aamulla mennä jo rönnille touhuamaan, mutta yhtäkkiä me löydettiinkin mun tädin kanssa itsemme nauttimasta ihanista herkuista merimaisemissa. Tuolla oli tommonen pop-up-kahvila, niin käytiin katsomassa valikoima siellä. Kaikki oli kyllä ihan älyttömän hyvää, että kannatti kyllä käydä. Tästä on hyvä nyt sitten vetää semmonen 3 tunnin rykäsy. Oh. Se mummi ja vaari on sitten vetänyt kaikki puut sieltä pois. Me mennään. Ei, ne on kyllä niin painavia nyt. Mulla meni vähän aikaa sitten jotain roskaa silmään ja se ei niinku meinaa lähteä millään. Pannaanko nyt meille vaikka ruokaa? Siellä on sitä perunaa ja... Perunoita ja lihaa. Me etukäteen ei ole. Vinkkel, mikä se vinkkel? Vinkkel Cafe, Monola. No ei nyt ole. Ei se vielä alkaakaan, se on 17. Moneltako? Vaan yli 5. Hei, me voimme mennä vaikka suutelemaan. Mahtava keli. Toimiiko Eerika? Erika. Kaarina. Kaarina vuotaa kuin seula. No kyllä sillä, Ei vuoda, kun mä kyllä sen sillä mentiin korjasin. viime kesänäkin. Me ajateltiin lähteä soutelemaan, mutta toisessa airassa ei ole sitä juttua, millä sen saa kiinni. Tuossa on, mutta tässä ei. Joo, no joo, nyt mä muistan, että mä oon sinne nostanut, kun mä nyt panin lautoja. Kaikki tää isointa. En tiedä, on kurkkimassa tosta. Ja kohti kotiin. Apua! Ai mikä pissää jalkoa. Vaari auta. Huppa, mennään vaan. Putken päälle, kun on